No niin, se olisi Jeppe tässä, moi. Joo, mä ajattelin, että tehdään tämmöstä erilaisempaa videopätkää välillä, kun mä oon nyt enimmäkseen tehnyt tommosia videoedittejä ja kaiken maailman muita soundipätkiä ja tämmösiä tästä mun Passatista ja muista volkkareista. Mutta tästä nyt enimmäkseen on tehnyt, niin mä ajattelin, että tehdään nyt tästä tämmöstä vähän erilaista kontenttia, kun en tähän hirveästi tällä Suomen päällä ole etenkin tälleen, että näistä mitään sisältöä tänne kuvattais, niin ajattelin, että voisin näistä nyt alkaa sitten kuvaa jonkinnäköistä sisältöä, kun mulla joku sairaus näihin harvinaisempiin ja epäjärkeviin vakkilaisiin oikein on, niin otan tosta vaikka kattelee vähän lävittä tätä autoa, niin näin. Elikkä tosiaan 2002 vuoden Volkswagen Passatti, P5.5 koppaa ja W8 malli. Näitä on sen noin 11 000 kappaletta tehty tehtaalta, että niitä ei ihan kauheasti ole sieltä valmistunut ja sieltä sitten Suomeen on eksynyt sen noin 4 kappaletta. Näitä on Suomi-autoina ja tää on nyt sitten niin kuin toinen niistä esittelyautoista ja sitten muutamasta on eksynyt muuten vaan ajan saatossa tänne Suomen maailmaan. Niitä ei tosiaan tänne ihan kauheita on eksynyt, että mulla ei minkäännäköistä faktatietoa ole, mutta jonkinnäköistä huhulukemaa on kuullut, että se olisi noin 10-15 kappaletta, mutta tosiaan en lähde ottaa mitään takuuta, että se voi olla aivan päin persettä se info. Mutta ei niitä joka tapauksessa ihan kauheeta ole, että sä tämmöiseen ihan päivittäin törmää täällä Suomen maalla etenkään. Ja tosiaan W8 malli kun on kyseessä, niin auto on aina nelivetonen ja voidaan puhua ihan niin kuin oikeasta nelivedosta, kun tää on vielä Torsenin nelivedolla eikä Haldexilla. Ja näitähän tosiaan nyt sitten suurin osa pitää semmosena harrasteautoina enimmäkseen ja ajelee kesäisiä hyvinä keleinä, mutta kyllä sitten jos into on, niin kuin vähän itsellä tuppaa oleen, että mä tykkään tällä ajella mun mielestä talvisin, kun tää on niin törkeä hauska auto ajella talvella, kun just ton Torsenin nelivedon ansiosta ja siinä on jokseenkin eri fiilis vetää tämmöisellä kylkimyyryssä kuin sillä ihan perus TD:llä. Äänimaailma on tässä autossa aika semmoinen hieno, etenkin sitten kun ton putkiston tekee sillain mieluiseksi, että kone päästää sitten koko äänensä niin sanotusti paremmalla metelillä kuin vakioputkistolla. Sisustaltaan tää on varsin siisti ikäisekseen Passatiksi, tosiaan 2002 vuoden ja nyt kun tätä videoita se kuvataan, niin se on noin 23 vuotta vanha auto. Siellä on sähköpenkkiä muistilla ja todella hyvät nahkajakkaret, missä istuskellaan ja ei paikat puudu. Ja tässä on ihan hyvää tää värikompo. Moni aina sanoo sitä, että pitäisi olla mustaa nahkasistaa ja muuta, mutta mä itse tykkään tästä, kun on vaaleata ja lopuutta ja mustaa ja sitten täällä näitä kromilistaa menee vähän niinku ympäri sisustaa, sitä ei aina niin erota, mutta livenähän nää näyttää sitten paljon hienommalta kuin videon välityksellä. Takapenkkikin on kyllä vimosen päälle sohva. Siinä kelpaa kyllä istuskella pidemmänkin matkaa ja kuunnella, kun toi W8 tossa perseen alla murisee, niin se on aika mukavaa kuunneltavaa. Takanakin on penkin lämmittimet. Täälläkään ei tarvitse paleltua talvisin sitten, että pysyy perseet kuumana. Niin on oikein mukava täälläkin istuskella. Tosiaan matkustajan penkki meillä kans on sähkösäädöillä. Täällä meillä ei ole muistipaikkoja, että se muistipaikat on tossa mulla vaan tuossa kuskin puolella, mutta sähkösäädöt joka tapauksessa molemmin puolin se on jo aika mukava tämmöiseen vanhaan Passattiin ja todennut ihan riittäväksi ton, että kuskin paikalla on sitten toi muistipaikat. Joo, täältä saadaan tosiaan vehkeet käyntiin. Täällä meillä nyt on totta kai perusradiot ja vehkeet ja sitten täältä saadaan navigaattorit ja muut tuolta laiteltua. Ihan siistejä tommosia pikkujuttuja tän ikäiseen Passattiin. Se näyttää sitten kaiken maailman volkkariliikkeitä, kaikki muut volkkarilogoilla tuolla näytössä ja bensasemat näkyy siellä ja näin. Se on aika huvittavaa, kun vanha Passatti kyseessä, niin kaikki tämmöistä on aika siistejä juttuja.
sitten tosiaan niin tuolta saa nuo perus passohommat sun muut säädeltyä ja tuosta saa sitten valittua, että onko enemmän tommonen valosa vai pimeänpuoleinen tuo näyttö. Ja täältä sitten löytyy eri valikkoja, mitä tosiaan löytyy. Tosta saa sen navigaattori ja täällä on sitten kaikki muut, mitä täältä näytöstä saapii. Ja onhan täällä näitä valikkoja mielinmäärin. Tosiaan väkistenkin jää varmasti miljoonat varusteet ja asiat tästä sanomatta, kun ei niitä nyt tässä kaikkea muista, kun tähän on itse jo niin tottunut. Mutta jos teille tulee jotain kysymyksiä, niin saa kysyä tästä autosta ihan mitä vaan, niin mä vastailen, kun näistä ei liiaksi ole tosiaan suomenkielisiä videoita tehtynä, niin ihan hauska näistä nyt on tehdä se, että en tiedä katsoako näitä kukaan, mutta tehdään nyt sitten vaikka omaksi huviksi. Mutta joo, voitais kurkata ihan itse sydäntä tästä autosta kanssa. Sen kuitenkin koko kiinnostavin asia tässä autossa. Joo. Eli siinä on tosiaan 4-litrainen W8 moottori. Eli Volkkarin Passatin oma versionsa niin sanotusti V8 moottorista, ja siitä on tehty sitten tommonen maailman ainoa W-moottori 8 synterillä, että niitähän sitten on niitä W12 ja Bugatteissa W16 ja näin, mutta tämmönen baby Bugatti niin sanotusti. W8 malli myös poikkeaa normin Passatissa siinä mielessä, että täällä on edessä ainakin isommat jarrut, ja mä en muista oliko noi takajarrut sitten taisi olla samat niin kuin vakiona kuin nuo, mitä tässä ihan se V6-versio käyttää, mutta etujarrut on vähän jytkymmät kuin normin Passatissa, ja ne on aika arvokkaat tämmöiseen, koska siinä ei maksa varsinaisesti se koko, vaan se harvinaisuus, kun tämmöisiä ne osat, niin aika hankala saada, ja sitten kun ne on harvinaisia osia, niin luonnollisesti maksaa aivan perkeleesti. Mut joo, tää on hieno tekniikka ja kuitenkin kyseessä matalaviritteinen, vapaasti hengittävä bensamoottori, niin tälläkin nyt on menty. Käydään katsomaan tuosta vaikka tarkka mittari, kun mä tällä hetkellä ajettu tuo 385 648 ja kyseessähän on alkuperäinen moottori ja laatikko kaikki teknisesti on ihan alkuperäistä ja pelittää hienosti. Ei ole merkkiäkään siitä, että auto olisi väsynyt, se ei syö öljyä ja kone puksuttaa hienosti ja laatikko vaihtaa hienosti ja kaiken kaikkiaan hyvässä iskussa tuntuu olevan. Ja tälleinsä. Voidaan tuohon laittaa parit ääniklipit vielä, mutta pistetään se nyt tosta vaikka käyntiin, niin katsotaan sitten. Voidaan lisätä siihen vielä sitten parempia ääniklippejä, mutta pistetään se hyrskyttää tota kuitenkin. No, pistetään tosta vehkeä käyntiin. Saa vähän tyhjä käydä sitten. Täällä on yksi tuo ikkuna auki, mulla on traumat näistä autoista. Sitten tosiaan vielä, voisi näyttää tosta, niin on sähköisesti taittuvaa peiliä ja kaikkea muuta tommosta. Tosiaan siistiä. Tässä on aika paljon kaikkea tämmöisiä kivoja pikkujuttuja näinkin vanhaan Passattiin. Ja tuolla on sitten CD-vaihtajat takakontissa ja muuta. En pääseekö täältä näkemään, mutta siellä on. Kaikkea tosiaan löytyy. 100 miljoonaa asiaa niistä tosiaan varmaan jää sanomatta. Mutta kaikkea voi kysyä sitten. Mut joo. Tää kone käy kyllä todella tasaiseen, että siinä on kokeiltu, niin siinä pysyy kolikkokin pystyssä, kun se käy se moottori. Että se on tommonen, että ei siinä niin kun, ei sitä huomaa tosta, että se moottori käy. Että siinä kuulee tommosen pienen ujon keheräyksen, mikä siinä on, ja se on kyllä todella nätti. Ja se on tosiaan tosi rauhallinen tosi tyhjäkynnältä. On tässä silleen niin sanotusti suora putkisto, mutta ei se tosi hiljainen on niinku tyhjäkäynniltään. Se on ihan hauska, kun se rajuluonne paljastuu sitten, kun painaa sitä kaasua. Voidaan tosta periaatteessa vähän polkasta. Mä aloitan tosta puhelimen johonkin sillä, että se pysyy. Videohan se ei luonnollisesti erotu se
äänimaailma siitä juuri ollenkaan, mutta livenä siinä on kyllä todella hienot soundit ja se on semmonen toteutettu semmonen matala basso siitä äänestä. Videossa se kuulostaa vähän tommoselta korkealta kimittäjältä enemmänkin, mutta tosiaan niin livenä on kyllä todella tyylikkäät soundit. Saa kyllä keskustoissa ja muualla kyllä ihmetystä kun tällä ajelee, että katsotaan mikä superauto sieltä tulee, mutta katos vaan sieltähän tulee vanha Passatti. Mut joo, se on tommonen vähän erilaisempi Passatti. Näyttää ulkoisesti normi-Passatilta, mutta sitten viimeistään kyllä lompakossa huomaa sen kun sen tässä omistaa, että se ei ole normi-Passatti. Että kaikki osat mitä autosta vaan löytyy, niin maksaa 1 000 000 kertaa enemmän, että kun se tekniikka on tommonen harvinainen, että oli se sitten esimerkiksi laturi siellä tupla V8 nestejäädytetty oma spesiaali laturinsa ja tosiaan jarrut on kalliimpia ja jokainen asia mitä sä tähän teet, niin kaikki maksaa ja niiden löytäminen ja saaminen aina on vähän semmonen oma prosessinsa, mutta se nyt on osa tätä harrastusta, kun haluaa tämmösiä harvinaisempia autoja keräillä ja harrastella. Jos jostain syystä katsoit videon niin kuin tähän asti, niin kiitos. Mutta jos et kattonut, niin teinpähän sitten omaksi huviksi ainakin. Ja kysymyksiä saa laittaa ja muuta. Ja tää video oli tässä, mä laitan tuohon loppuun jotain edittiä muuten tästä autosta, mutta ainakin niin kuin meikäläisen höpöttely loppuu nyt tähän pisteeseen. Että jos katsoit tähän asti, kiitos. Ja jos ainoa kuka tässä puhuu, niin on minä ja kukaan ei kuuntele, niin sitten kiitos itselleni. Mut joo, morjes.